puhua. Mutta lähdetään suoraan sillä, että tyrmää tämän niin sanotun sukupuolineutraalin kasvatuksen idean. Minkä takia, kerro vähän omin sanoin, mitä tässä tyrmäät siis? Mitenköhän sen nätisti sanoisi? Se on aika älyvapaa ajatus. Mä koitin miettiä sitä, että mitä asiaa sillä yritetään korjata tai mitä asiaa parantaa tai mikä on sillä tavalla vinossa, että sitä tämmöisellä ideologialla täytyisi jotenkin muuttaa. Enkä yhtään löytänyt semmoista mitään perustetta. Mä kuvittelen, että sillä taustalla on tämmöinen ajatus, että sillä parannetaan tasa-arvoa ja eikä ohjata lapsia stereotyyppisiin rooleihin. Ja sillä tavalla annetaan ikään kuin lupa olla erilainen tyttö tai erilainen poika. Niin kerrotaan tässä välissä vielä niille katsojille, jotka eivät ihan tiedä mistä on kyse, niin eli ajatus siitä, että saako niin kuin ikään kuin tytötellä ja pojitella, puhua tytöistä ja pojista, niin suhtautua vähän eri tavalla heihin vai pitäisikö pelkästään puhua pienistä henkilöistä? Tällaisistakin ohjeistuksesta olen kuullut, että perhepäivähoitajille annettiin ohje, että lapsen nimeä ei saa käyttää kodin ulkopuolella ja sanotaan heitä henkilöiksi, ei edes lapsiksi. No se on nyt jo ihan absurdia. Mutta jos nyt problematisoidaan, niin eikö se ole rationaalista ja eikö se ole modernia ajattelua, että olemme tosiaan henkilöitä ja ei turhaan niin kuin roolitella sukupuolten mukaan? Ei se ole, kun se sukupuoli on keskeinen osa meistä jokaisesta, ja me sitä toteutamme kukin tavallamme. Tämähän ei tarkoita sitä, että jos on poikalapsi, niin hänen pitäisi mahtua johonkin muottiin, rasavillin jalkapallon pelaajan muottiin, ja tyttöjen sitten pyyhkiä pölyjä ja hymyillä miehille ja pojille alamaisesti, että eihän se näin mene. Mutta sen sukupuolen sisällä pitäisi olla sitten vapaus pojan tanssia balettia ja soittaa viulua ilman, että häntä siitä kiusataan koulussa. Mutta tai silti pojan pitäisi voida olla poika siis, että kyllä, pitäisi voida kyllä olla tyttö. Joo, koska siellä on sitten ihan tämmöisiä biologisia, syviä biologisia anatomisia eroja ja semmoisia seikkoja, joita ei tällä tämmöisellä mössöyttämisellä voida niin kuin poistaa. Eli pointti, että me emme pääse meidän ikään kuin eläintaustastamme kokonaan kuitenkaan. No emme, kuinka fiksuja siis? Emme missään tapauksessa, ja kun ne vaikuttaa kuitenkin sitten aivojen kehitykseen ja genitaaleihin liittyy pojille ja tytöillä erilaisia tuntemuksia ja fantasioita ja mielikuvia. Niin testosteroni tekee omansa. Ja testosteroni niin tekee omansa. Sitä on siis poikasikiöllä veressä jo siis sikiökaudella. Jari, anteeksi sen verran, että minkä takia tähän ollaan sitten menty? Onko sinun huolesi se, että niin kuin tietyissä muissakin ilmiöissä ollaan nähty, niin aletaan olla ikään kuin liian fiksuja? Eli missataan jotain siitä, mikä olisi puhtaalla maalaisjärjellä katsottua ja todettavaa, että yritetään olla vähän niin kuin liian rationaalisia. Tässä ikään kuin sellainen, siihen tulee hirmu helposti semmoinen holhoava sävy ja semmoinen von oben herab yläviistosta katsotaan ja jotenkin halutaan luoda semmoinen tasa-arvoinen yhteiskunta, jossa kukaan ei loukkaa varvastaan kiveen. Ja se on vähän semmoista curling-meininkiä ikään kuin tämmöisellä ylätasolla. Että mutta onko se vähän niin kuin ylifiksua, ylirationaalista? No, siinä menetään jotain sellaista, mikä olisi. Se ei ainakaan ole lapsilähtöistä. Okay. Se ei lähde sieltä näistä pienistä ihmisistä, jotka sitä omaa tyttönä tai poikana olemistaan koettaa rakentaa ihan jo siis alusta alkaen, ja sehän kestää sitten hamaan kuolivuotelle saakka tämä ihmettely. Ja pointti ei tietenkään ole siinä, että se sukupuoli jakaa jotenkin, että tytöt ovat tällaisia ja pojat ovat tällaisia. Minäkään en ole ollut tyypillinen poika. Liikunnanopettaja lykkäsi viitosen mulle kerran voimisteluun ja sain lumipesuja, kun soitin huilua. Ja minusta se on ollut äärimmäisen hupaisaa, että mä oon kirjoittanut sitten jo melkein 30 vuotta sitten siitä, että pojilla on oltava oikeus leikkiä nallipyssyillä. Ja silloin sanottiin, että niistä tulee väkivaltaisia, kun ne leikkii pikkupoikana nallipyssyillä. Ihan potaskaa. Ei tule sillä perusteella väkivaltaisia. Jari, siinä on totta kai myös tässä arvosteltu ja tyypillistä tähän someaikaan kuuluu, että hyvin voimakkaitakin tällaisia niin puolesta ja vastaan
polarisoitumisia. Tässä muun muassa sanottu, että tällainen niin kuin valtakunnan lasten psykiatri tässä nyt niin kuin saarnaa aika, asiaa, joka alkaa tuntua vähän vanhanaikaiselta, jopa vähän tämmöiseltä tunkkaiselta, että nyt pitäisi korvata vähän nuoremmalla ja nuoremmilla näkemyksillä, niin miten sä sellaisiin vastaat? No, tämä oli kyllä tiedossa, niin se sanottiin mulle melkein 30 vuotta sitten, kun esikoiskirjani Pienistä pojista kunnon miehiä ilmestyi, niin silloin feministitutkija haastateltiin ja hän sanoi, että nämä näkemykset ovat poikia koskevat, ovat tasa-arvolain vastaisia. Siis meillä on tasa-arvolaki, jonka tarkoitus on nostaa tyttöjen ja naisten asemaa, ja pojista puhuminen on sen lain vastaista, siis melkein 30 vuotta sitten. Ja nyt me ollaan jotenkin samantapaisessa tilanteessa, ja tämä ajatus, että eläkkeellä oleva papparainen, niin kuin Hesarissa annettiin ymmärtää, sieltä huutelee keinustuolista, peräkammarista tämmöisiä vanhentuneita, konservatiivisia näkemyksiä, joiden tähtäimessä on ilmeisesti mieshegemonian palauttaminen kunniaansa, niin tämähän perustuu siihen sosiaalisen konstruktion teoriaan, jonka mukaan siis mitään biologista tai anatomista sukupuolta ei ole, vaan se on performanssi, joka annetaan ulkoa päin. Mutta tässä on ikään kuin tämmöinen tiedeideologinen nyt katsomusero. No todellakin joo. Mun mielestä sosiaalisen konstruktion teoria, jos joku on aikansa elänyt, että pitäisi kuopata kokonaan. Mutta miksi Suomessa näin? Näetkö tätä kuitenkaan, tai missään muualla samalla tavalla? Onhan se ilmiö, joka on nyt länsimaissa muutenkin kovasti esillä ja ennen kaikkea rakkaassa naapurimaassamme Ruotsissa. Sieltähän meille tulee näitä ideoita, että viikko asuminen eron jälkeen on se ainut oikea ja niin edelleen. Ja meille apinoidaan aika lailla kritiikittömästi näitä moderneja, raikkaita, uusia tuulia. Mutta Suomessa näyttää siltä, että jotkut asiat niin kuin kärjistyvät muita enemmän, koska tässä uusin PISA-tutkimustulos myös meillä Maikkarin sivuilla tänään oli juttua siitä, että tytöt menestyivät tutkimuksen mukaan kaikissa maissa paremmin tällaisessa yhteistoiminnallisessa ongelmanratkaisussa, mutta Suomessa sukupuolten välinen ero oli kaikkein suurin. Mistä se kertoo? Miksi Suomessa? Erinomainen kysymys. OECD-maiden vertailevassa tutkimuksessa kävi ilmi, että paitsi että äidinkielen osaamisen erot on meillä poikkeuksellisen suuria, niin myös sitten luonnontieteellisten aineiden. Kun pojathan on aikaisemmin pärjännyt näissä biologiassa ja fysiikassa, kemiassa, niin sielläkin se ero on kasvanut. Ja nyt oli sitten ihan hiljattain professorit sitä mieltä, että meillä pitäisi olla hyvin huolissaan poikien syrjäytymisestä. Se näyttää koskevan ennen kaikkea poikia. Ja tähän ja Suomi liittyy, tässä kärjistyy Suomi kärjistyy selvästi. Suomessa nämä asiat on jotenkin, meillä on tukalaa puhua. Mä saan ihmisiltä palautetta, että kyllä oot rohkea, kun puhut poikien ongelmista ja asioista. Siellä on ihan aivofysiologiaa, etuotsalohkon ja ohimolohkojen kuorikerrokset kehittyy pojilla myöhemmin kuin tytöillä. Sen takia yläkoulussa käy niin, että pojat niin kuin jotenkin väsähtää siihen ja eivät jaksa ja tytöt menee ohi. Edelleen se, että minkä takia, anteeksi, miksi Suomessa näyttäisi kärjistyvän enemmän kuin muualla tämä ero? En mä oikein osaa sanoa siihen mitään yhtä syytä, mutta että pelkästään se palaute, että onpa rohkeaa puhua poikien asioista, joka oli siis tapetilla melkein 30 vuotta sitten, niin kyllähän se kertoo siitä, että meillä on tietyllä tavalla tämmöinen ei-uskonnollinen hurskaus, eli joistakin asioista ei ole sopivaa puhua. Ja, tai jos puhuu, niin sitten on konservatiivi, joka haahuilee jotain mennyttä aikaa. Vaikuttaako siltä, että tämä ajattelu on viety Suomessa pidemmälle kuin muualla, jos tämä erokin korostuu juuri nimenomaan meillä tällä tavalla? Kyllä se voi olla näin. Miten mielestäni suomalainen yhteiskunta, suomalainen kulttuuri muuten suhtautuu yleisesti ottaen siis lapsiin ja kasvatukseen? Mehän puhutaan joskus, että olemme myös maana vähän sellainen, että kehuahan ei saa, koska menee pilalle ja pitäisi vähän niin kuin vähätellä itseään ja ei saa ehkä myöskään niin kuin hellyyttä näyttää liian voimakkaasti, että sekin voi pilata. Nämä näitä myös vanhoja näkemyksiä. Miten kommentoit yhteiskuntamme siltä?
Kyllä musta siinä, kun mä oon esimerkiksi nuoria isiä haastatellut, no tietysti se oli semmoinen pienehkö aineisto ja valikoitunut, ne oli kaikki kauhean tohkeissaan tästä, niin kyllä nämä tuntuu aika lailla jo olevan mennyttä aikaa, että tämän päivän ongelma pikemminkin on se, ja tätä viestiä tulee monista suunnista, että on perheitä, joissa mennään niin kuin lasten ehdoilla ja sitten ollaan pulassa, kun lapset on pitelemättömän aggressiivisia. Että ei osata sanoa ei. Ei osata sanoa ei, eikä olla turvallisia vanhempia, jotka päättää silloin, kun lapsista ei siihen ole. Jos lasten kasvatusta ja lasten kasvamista miettii tänä päivänä, mikä huolestuttaa eniten, paitsi ehkä juuri nämä asiat, joista olemme keskustelleet, niin onko muuta? On puhuttu kaikennäköistä nettipornosta ja on puhuttu peliriippuvuudesta. Joo, siinä muuten sukupuolierot. Sitten kun mennään sinne nettimaailmaan, niin siis nyt on tietoa esimerkiksi Yhdysvalloista aivan uunituoretta, että mitä enemmän tytöt, teinitytöt ovat somessa, sitä enemmän heillä on depression riski. He kerää siellä näitä frendejä ja sitten he on huolissaan siitä, että 300 kilometrin päässä joku viiltää itteensä ja älypuhelimet auki yökaudet siinä ja he kuormittuu tällaisilla asioilla. Tekeekö pojat näin? Eivät. Pojat on, heillä on riski peliriippuvuuteen ja siihen, että he on siellä koko aika ja syövät roskaruokaa ja paino nousee ja kunto laskee. Eli kyllä tässä nyt näkyy, jos jossakin ilmiössä sukupuolierot, vaikka me varmasti emme kasvata lapsia näihin tällaisiin rooleihin. Eli Sinkkonen, ja somesta kun puhutaan, niin sinä et ole ainakaan siellä, mikä tässä keskustelussa saattaa olla ihan armollista. Kiitos vierailusta.